Eli tosiaan mä oon Hanna Ruokamo ja tuolta Päijät-Hämeestä kertomassa teille tänään vähän sen, että miten meillä on tehty nyt ensimmäistä kertaa lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelmaa maakunnallisesti. Eli pikkusen taustaa, niin kuin varmasti täällä olijat valtaosa tietää, niin lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelma on tuommoinen lakiperusteinen suunnitelma lasten ja nuorten hyvinvoinnin edistämiseksi. Ja siihen kuntia velvoittaa lastensuojelulaki. Se voidaan tehdä joko aina yksi kunta kerrallaan tai sitten tällaisena yhteistyönä. Ja tosiaan Päijät-Hämeessä nyt ekaa kertaa tehtiin sitten maakunnallisesti. Siihen varmasti vaikutti se, että Päijät-Hämeessä on jo tämmöinen maakunnallinen toimija, Päijät-Hämeen hyvinvointikuntayhtymä, mutta myös ehdottomasti tämä LAPE-muutosohjelma ja sen foorumit auttoi asiaa. Eli tässä vähän siitä alueesta, mitä tämä meidän lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelma koskee. Eli Päijät-Häme on aika kompakti maakunta, mutta siellä on hyvin erilaisia kuntia ja kaupunkeja. Eli se semmoinen kuntakohtaisuus ja kuntien erilaisuus haluttiin ottaa huomioon myös tässä lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelman rakentamisessa. Ja sitten tuolta vähän niin kuin maakunnan ulkopuolelta vielä tuolla alhaalla Pukkila ja Myrskylä mukana siitä, että heillä on kytkös tuonne Päijät-Hämeen hyvinvointikuntayhtymään. Kuntayhtymä tuottaa sinne palveluja, joten oli sit luontevaa, että he ovat myös mukana. Ja mitä me ollaan sitten konkreettisesti tehty? Aika lailla toi prosessi sijoittui tuohon viime keväälle. Itse henkilökohtaisesti aloitin viime marraskuussa luomaan vähän niin kuin semmoista tietoperustaa, kokoamaan näitä olemassa olevia esimerkiksi kouluterveyskyselyn tuoreita tuloksia silloin meille vähän niin kuin datapaketiksi sinne taustalle. Ja nämä data sitten toimitettiin kuntien näihin LAPE-ryhmiin. Ja kuntien LAPE-ryhmät oman asiantuntemuksen, kokemuksen ja näiden tietopakettien pohjalta sitten rupesi pureskelemaan sitten vähän, että mikä meidän kunnassa olisi just jotain erityistä, missä menee hyvin, missä huonosti ja mitkä voisi olla kunnan omat tavoitteet lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelmalle. Ja nämä kuntakohtaiset tavoitteet puolestaan sitten vietiin maakunnalliselle LAPE-ohjausryhmälle käsiteltäväksi ja maakunnallinen LAPE-ohjausryhmä sitten teemotteli näistä kuntatavoitteista. Sitten sieltä taisi tulla joku ehkä 10 tai vähän reilu teemaa, mitkä toistu eri kuntien näissä tavoitteissa. Ja niistä teemoista sitten vähän pienempi porukka, tämmöinen työrukkainen, sitten muodosti 4 maakunnallista tavoitetta. Ja nämä 4 maakunnallista tavoitetta toimitettiin jälleen takaisinpäin sinne kuntien LAPE-ryhmiin, maakunnalliselle LAPE-ohjausryhmälle ja nuorisovaltuustoihin, jotka sitten pääsi kommentoimaan ja muokkaamaan ja vähän uudistamaan vielä sitä muotoa, mihin ne tavoitteet sitten lopulta asettu. Ja sitten tuolla reunassa vielä menee erikseen tuollaisena vähän omana irrallisena prosessinaan tämmöinen palvelukuvaukset. Eli se on sisällöllisesti aika iso paketti siinä meidän hyvinvointisuunnitelmassa, mutta prosessina aika lailla irrallaan tästä tavoitteiden asettelusta. Eli sote-palveluiden osalta aika lailla sote- ja makuvalmisteluun kytkeytytään, mutta sitten muuten aina kunkin palvelun joko asiantuntija tai joku pienempi ryhmä tai muu tuotti sitten tällaisia maakunnallisia palvelukuvauksia meille. Ja sitten näiden maakunnallisten palvelukuvausten lisäksi, jotta se kuntien erilaisuuskin muistetaan, niin kunnilla oli myös mahdollisuus tuottaa sitten omia palvelukuvauksia, jotka koottiin sitten kuntakohtaisiksi liitteiksi tähän varsinaiseen maakunnalliseen hyvinvointisuunnitelmaan. Siitä tavoitteiden kokoamisesta tässä on vähän tämmöinen havainnekuva vielä, miten se prosessi eteni. Eli ensin on ollut nämä kuntakohtaiset tavoitteet, jotka kuntien LAPE-ryhmät moniammatillisissa ryhmissä on
on työstäneet ja sitten tosiaan maakunnallinen LAPE-ohjausryhmä sitten kiteytti ne maakunnallisiksi tavoitteiksi, 4 tavoitteeksi ja tota niin, ne vielä sitten arvioitiin kertaalleen tuolla kuntien LAPE-ryhmien maakunnallisen LAPE-ohjausryhmän ja nuorisovaltuuston toimesta. Vepropol-kyselyä myös käytettiin siinä itse asiassa. Se on mainittu jo muutamassa muussakin esityksessä, niin sellaisella välineellä. Ja tosiaan, mitä sitten saatiin aikaan, on tämmöinen neliapila. Elikkä täällä apilan taustalla ikään kuin kulkee tämmöiset toimintaperiaatteet, mitkä näitä kaikkia tavoitteita lävistää. Eli siellä on yhdessä tekeminen, turvallisuus ja yhdenvertaisuus. Ja kaikella tällä sitten pyritään tuonne lapsen oikeuksiin perustuvaan toimintakulttuuriin. Ja sitten näihin tavoitteisiin. Eli ensimmäinen tavoite, siellä tuemme lapsia, nuoria ja perheitä heidän kasvuympäristöissään oikeaan aikaan ja erityispalvelut tarjoavat tarvittaessa jalkautuvaa tukea. Tässä tavoitteessa aika hyvin näkyy se, että miten tuo LAPE-muutosohjelma on kyllä selkeästi pureutunut toimijoiden selkärankaan niin, että sitä ei kauheasti tarvinnut sieltä mitenkään kalastella, vaan se LAPE-kytkös näkyy hienosti kyllä kaikessa siinä puheessa, mitä näiden tavoitteiden kokoamisen prosessissa käytiin. Ja samalla lailla, kun näille tavoitteille luotiin tämmöisiä indikaattoreita, niin näissäkin sitten LAPE-muutosohjelma niin näkyy aika vahvasti ja erityisesti haluan nostaa tuolta ton viimeisen, eli tämän ensimmäisen tavoitteen osalta, niin perhekeskustoimintamallin pilotointi ja käyttöönotto on näihin indikaattoreihin valikoitunut ja se on semmoinen konkreettinen LAPE-muutosohjelman asia, mikä tulee nyt sitten myös tässä suunnitelmassa esiin ja sitoutuminen siihen. Ja toisena sitten tavoitteena lisäämme lasten, nuorten ja perheiden osallisuutta eri tasoilla. Tästä ehkä haluan sanoa sen verran, että toivottavaa olisi ollut toki, että lapset ja nuorten ääni olisi vielä enemmän kuulunut tässä, myös tässä suunnitelman rakentamisprosessissa. Nyt käytettiin aika paljon valmiiksi kerättyä aineistoa, kyselyitä ja LAPE-ryhmät toteutti jotain omiakin kyselyitä kyllä toki, mutta aina enemmän olisi ollut ehdottomasti parempi ja toivottavasti siihen nyt sitten tämän tavoitteen myötä tulee myös niin kuin muutosta. Eli täällä on esimerkiksi asiakasraatien toteutuminen indikaattoreihin nostettu. Sitten kolmantena tavoitteena luomme lapsille, nuorille ja perheille edellytyksiä hyvinvointiin, terveelliseen elämään, itsestä huolehtimiseen ja arjen taitoihin. Ja tässäkin tämä perhekeskustoimintamalli on päätynyt näihin indikaattoreihin ja tässä erityisesti lisänä se, että perhekeskustoimintamalli tulee mainita myös maakunnan palvelustrategiassa, palvelulupauksessa, kuntien ja sote-toimijoiden välisissä palvelusopimuksissa. Eli nämä asiakirjat ilmentää sitä, että näihin ollaan sitouduttu näihin LAPE-muutosohjelman tavoitteisiin. Ja sitten neljäntenä, neliapilan viimeisenä lehtenä täällä vahvistamme lasten ja nuorten kanssa toimivien voimavaroja ja kasvatuksellista osaamista, jonka indikaattorit itse asiassa löytyy myös sieltä LAPE-muutosohjelman tulosindikaattoreista. Eli siellä on lasten ja nuorten vanhempien välisestä vuorovaikutuksesta ja turvallisesta pysyvästä aikuissuhteesta. Ja nämä toimintaperiaatteet vielä tässä käytiinkin nämä jo läpi, eli nämä siellä kaiken taustalla. Ja tuossa on sitten vähän tarkennuksena, mitä just Päijät-Hämeessä näillä on yhdessä tekemisellä, turvallisuudella ja yhdenvertaisuudella ollaan haluttu tarkoittaa. Ja sitten ehkä se, että missä ollaan tällä hetkellä.
paketti alkaa olla pikkuhiljaa kasassa. Ja nyt maakunnallinen LAPE-yhteistyöryhmä on sitten esittämässä lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelmaa hyväksyttäväksi tuonne Päijät-Hämeen hyvinvointikuntayhtymän valtuustolle. Ja sitten kunnat hyväksyy hyvinvointisuunnitelman itsenäisesti. Ja sitten se, että ollaan tehty paljon yhteistyötä tässä kokoamisprosessissa, niin se yhteistyö toivon mukaan jatkuu myös siinä seurannassa. Eli siellä olisi mukana sitten maakunnallinen LAPE-yhteistyöryhmä ja Päijät-Hämeen hyvinvointikuntayhtymä ja kaikki kunnat yhdessä. Kiitos oikein paljon. Sen verran sanon vielä, että jos on kysyttävää myöhemmin tai haluatte itsellenne mahdollisesti Päijät-Hämeen hyvinvointisuunnitelmaa tai tämän hetkistä versioa ainakin selattavaksi, niin multa sitä voi pyytää tuolta sähköpostitse, mutta toi sähköposti tuolla hanna.ruokamo@phsoteu.fi on nyt sitten lokakuun loppuun asti vielä käytössä, ja sen jälkeen kysymykset voi tuonne sosiaalialan osaamiskeskus Versolle vaikka lähettää, niin sieltä varmasti tulee sitten viestiä joko mulle tai sellaiselle muulle ihmiselle, joka on ollut prosessissa mukana, että senkin jälkeen varmasti saa tietoa pyydellä. Kiitos. Kiitoksia. Mulla olisi yksi kysymys heti ensimmäisenä tässä. Katsotaan, osaanko vastata. Silloin yhdessä diassa kulki tavallaan nämä palvelukuvaukset. Joo. Ja sä sanot, että se on irrallinen prosessi. No niin tavallaan. Jos ajattelet tätä koko hyvinvointisuunnitelmaa, niin mikä merkitys niillä on suhteessa siihen? No siis palvelukuvauksista on kyllä muodostunut tosiaan, niin kuin sanoin, niin sisällöllisesti tosi suuri kokonaisuus sinne tekstiin, mutta ikään kuin se niiden työstäminen ei ehkä ollut samalla lailla sellaista niin kuin yhteistyötä, niin kuin toisaalta taas sitten nämä tavoitteiden asettelu. Että se tavoitteiden asettelun prosessi meni just näin, että käydään niin kuin monialaisesti sitä vuoropuhelua ja näin, mutta sitten ne palvelukuvaukset kukin toimija tuotti aika itsenäisesti. Joo, pari huomautusta tässä. Tämähän on silloin jännä tämä kuntien tämmöinen hyvinvointisuunnittelu. Että ensimmäiset suunnitelmat tehtiin 1980-luvun alussa. Ja sen jälkeen niitä on tehty 4 kertaan. Ja sitten YK:n lapsen oikeuksien sopimus ratifioitiin 1991. Ja sen nojalla on annettu aika tarkkoja suosituksia siitä, miten niitä pitäisi laatia. 2004 sitten UNICEF hyväksyi lapsiystävällinen kuntamallin ja suosituksen. Ja siellä on myöskin lisää ohjeita. Yksi keskeinen ohje siellä on se, että hyvät aikomukset ei riitä. Ja nyt kun mä luen tätä, niin tässähän tulee juuri se, että nämä ei varsinaisesti ole tavoitteita, vaan nämä on hyviä aikomuksia. Ja sitten nämä mittarit ei ole mitenkään spesifisiä näille tavoitteille. Ja tämä sama ongelma on ollut koko ajan, kun on analysoitu. Ensimmäiset paremmat tutkimukset tehtiin vuosituhannen vaihteessa, niin koko ajan on puhuttu samasta ongelmasta, että kunnat ei varsinaisesti kuitenkaan tee suunnitelmia, vaan kirjaa hyviä aikomuksia ja sitten kirjaa indikaattoreita, jotka ei ole välttämättä mitenkään spesifisiä eikä sensitiivisiä näille aikomuksille. Ja nyt on niin kuin aika kysyä, että onko tämä kaikki vaivannäön arvosta? Mitä valtuusto hyväksyy, kun se hyväksyy taas kerran nämä samanlaiset asiat? Mä luulen, että nämä valtuustot on hyväksynyt nämä ainakin 3-4 kertaa nyt 2000-luvulla. Joo, sen verran vastaan tähän, en sen kummemmin tähän esitykseen tuonut ikään kuin tätä toimenpidetasoa. Eli sitten kunnat on saanut laatia sekä niin kuin kuntakohtaiset tällaiseen taulukkomuotoon toimenpiteet. Ja sitten myös Päijät-Hämeen hyvinvointikuntayhtymä on sitten tavallaan vienyt sitä vähän tarkemmalle tasolle, että se ikään kuin palastellaan aina sinne koko ajan lähemmäs käytäntöä. Hyvä. Mä olisin kysynyt, että miten Pirkanmaa on lähtenyt etenemään vielä tämän kanssa, vai oliko tuossa muita kysymyksiä vielä tuolle Hannalle nytte? Joo, niin mä, joo. Eli
Oliko jossain, nostakaa, kun, joo, niin mä ajattelin, että jossain mä näin, joo. Joo, moikka vaan kaikille. Mä oon Vestarisen Elina ja Päijät-Hämeen muutosagentti ja kiitos Hannalle hyvästä esityksestä. Ja ehkä sen voisin tästä yhteisesti sanoa, että ajatellaan Päijät-Hämeessä kyllä niin, että on tosi iso semmoinen niin kuin puristus meille ollut ja me ollaan tehty hienoa yhteistyötä niin kuin kuntien ja yhtymän kanssa ja järjestöjen ja seurakuntien kanssa niin kuin sen eteen, että me ollaan päästy muodostamaan näitä yhteisiä tavoitteita. Ja meillä kun on se hyvinvointikuntayhtymä perustettu 2017 vuoden alusta, niin selkeästi on ollut myös tarve sille, että ollaan päästy keskustelemaan asioista niin kuntatasolla kuin sitten meidän ohjausryhmän kanssa. Eli sillä tavalla nähdään kyllä tämä niin kuin tosi tärkeänä just meidän maakunnassa, että on saatu tehtyä ja saadaan olla Päijät-Hämeessä kyllä kaikki ylpeitä siitä, ihan kaikki meidän toimijat. Meillä on hyvinvointikuntayhtymästäkin täällä edustajia mukana ja ajattelen, että me ollaan kyllä tehty tässä kaikki niin kuin hieno työ. Että jos nyt voi vähän tälleen niin kuin omaa maakuntaa kehua, niin nyt on ehkä sen paikka. Hyvä, kiitoksia.